Luulen, että aloitan sillä, että kutsun panelistit paikalle sitä mukaan, vaikka kun tässä heidät ihan lyhyesti esittelen. Eli meillä on täällä paikalla 5 keskustelijaa, muun muassa entinen kehitysministeri Heidi Hautala. Tervetuloa. Ja tiedekirjailija Risto Isomäki, ole hyvä, valitset paikkasi. Aalto-yliopiston professori Peter Lund, tervetuloa. Energiateollisuus ry:n asiantuntija Lauri Muranen. Ja sitten vielä paikalla on ydinvoimatekniikan mallinnuksen professori Juhani Hyvärinen Lappeenrannan teknillisestä yliopistosta. Eli tällä ryhmällä aluksi ryhdymme perkaamaan Pandora's Promise-elokuvan sisältöä. Ja sitten tässä keskustelun edetessä niin teillä on kaikilla mahdollisuus osallistua, tai ehkä ei ihan kaikilla, mutta aktiivisimmilla, sanotaanko näin. Mutta ihan alkuun. Koska meillä on aika paljon sellaisia aineistoja, jotka viittaa siihen, että erilaiset radioaktiiviset altistukset saattaa itse asiassa olla merkittävästi vaarallisempia kuin mitä on kuviteltu. Erityisesti sellaiset radioaktiiviset hiukkaset, jotka päätyy sisälle elimistön haavoittuviin kudoksiin, erityisesti keuhkoihin pitkäksi aikaa ja tuottaa siellä alfa-hiukkasia. Vahvin niin kuin argumentti tämän näkemyksen puolesta on itse asiassa tupakointi. Ja se, että niin Kiinassa, Intiassa, monissa osissa maapalloa on ollut massiivista ketjupolttamista satojen vuosien ajan, mutta jostakin syystä tupakointi alkaa tuottaa merkittäviä määriä keuhkosyöpää vasta viime vuosisadalla. Englannissa minusta oli hyvä, että saatiin nyt tämän kehitysmaan näkökulman tähän, koska on aika selvää, että nämä naiset ja tytöt, jotka kärsivät niistä noesta ja hiukkasista ja huonoista uuneista, niin ydinvoima ei varmasti tule koskaan ratkaisemaan niiden ongelmia. Jos käy yhtään Afrikassa, niin näkee sen, että tarvitaan tämmöisiä paikallisia hajautettuja energiantuotantoratkaisuja, jotka ei ole riippuvaisia esimerkiksi isoista sähköverkoista. Ja dokumentin puolesta